Yeah, it will have, yeah. No, kuka vittu? Mitä vittua? Mitä helvettiä tapahtuu? Tuka katso miten tää yksi on täällä. Mis mä oon? Hei, tuka katso, kattokaa. Mä näen. Et sä näe. Ei mäkään hakee kommentia. Aha, tästä tippu vasta läpi. Ei mitään, ei, ei. Ihan hyvä sitten. Aha, se tippu. What the? Mitäkö toi? Oh, sinne meni se! No, mitä on kärpäne? Aa, se on näitten kahteen näitten talojen luona nytte. Siis se on nyt mun lähettyvillä jossain. Joo, se on nimittäin. Siellä sun selän takana, sun selän takana. Ei, toinen telkä! Ai? Ai se oli siellä. Oh no. Ei mä oon ihan umpikujassa! No! Kiitos. Oh, vittu se jute! No niin. Ah, oh, se on meno. No en mä sanonutkaan nähdä, kun se tappaa mut. Nyt ei oo hyvä. Haha, mulla on toi Jasoni nykyään. Haha, ja mä olen se Jasoni. No niin, pojat, että tytöt, nyt pidetään hauskaa. Tällä kertaa mä en säästele ketään. Ensimmäinen vastaantulijani on meikäläisen herkkupala. Aha, löytyy. Ei mitään helvettiä. Missä se muuten on? Löytyy! Hallo! Mitä ton tollon pää pyörii? Ai jumalauta. Liekin kaukana. Älä laita sitä oven kiinni! Älä laita oven kiinni! Älä laita oven kiinni! Älä laita oven kiinni! Perkele! Ei mennä ikkunasta perhana nyt aine oikeesti. Älä parana itses. Okei, katsotaan. Mitä? Mä kerkisin justi mikä mä hoskeen saa vittää myöhä. Hyvä asento, että sun ruumis muuten jäi. Oh my god! Sinne pää ja pää, mutta mä... Don't stop, Jason. No!